Mitä kiusaaminen on? Miltä se tuntuu ja mitä sille voi tehdä? Kiusaaminen on ryhmässä tapahtuvaa yhteen tai useampaa kohdistuvaa väkivaltaa, missä osapuolet ovat eriarvoisessa asemassa. Kiusaaminen ei ole ohimenevää riitelyä, vaan kiusaaminen on toistuvaa ja tahallista. Kiusatun olo on loukattu, ulkopuolinen ja yksinäinen. Kiusaaminen satuttaa vakavasti, aiheuttaa pahaa oloa ja itsensä vähättelyä. Sen seuraukset voivat olla pitkäaikaisia. Jokainen voi joutua kiusatuksi tai olla osallisena, joskus jopa niin, ettei itse huomaa. On helppoa lähteä kiusaamaan, painostaa, vähätellä, naureskella tai olla vain taustalla tilannetta seuraten. Kiusaaminen voi olla tönimistä, tahallista naureskelua, selän takana puhumista tai ilkeitä sanoja. Myös somessa voi kiusata, pilkata ja jättää ryhmien ulkopuolelle. Ei kuulu mulle, vai kuuluuko sittenkin? Kaikki voivat tehdä kiusaamiselle jotain. Sinä voit kieltäytyä kiusaamasta, ottaa kaikki mukaan, jättää ilkeät sanat sanomatta, olla nauramatta toisen vahingolle, olla kiusatun puolella tai kertoa aikuiselle. Tehdään yhdessä ryhmistä kiusaamisvapaita.